Moro moro, miten menee sun Jarkko tässä taas tänään? Ja tänään olisi vähän, no kerkesi jo auraamaan tän pihan tässä, mutta nyt olisi toi Nivan auraus aika lailla kunnossa. Ainoa, että vinssi ei toimi, mut joo, ajattelin, että huitasin tosta noin tonne noin. Ei pitäis muuten pääse auraamaan nyt. Kokeillaan, jos se tos hajoo, niin sit vituttaa. Viimeksihän tää hajosi ihan kokonaan, mut nyt on vähän aika paljon paranneltu. Nyt on joskus, kun saa vinssin toimimaan, niin saa näin ylös nostettu. Aika hyvä. Mäpä lasken ton alas tossa. Lasken ton alas. Niin, nythän tää on periaatteessa ihan yhtä paska kuin se aiempi. Koska tää on suorassa nytte ja no vähän on tämmöstä niinku tällaista. Ja toinen juttu, että tää on vähän tukevampi, kun tossa vanhassa oli se ongelma, että tuolla alhaalla oli niin röpelöinen, että se ei oikein tahtonut aurata kunnolla. Mutta nyt tuolla on tommonen RST-palkki, jos se vaikka auttaisi. Et joo, katsotaan, vedetään tosta noin. Mä laitan kameraa joku tonne, niin katsellaan. Ei pitäisi oikein muuta oikein pääse kuin tän tyhjän pätkän. Eihän tässä ole luntakaan oikeastaan paljon mitään. Ihan vähän vaan. Katsotaan. Tämmönen pikku testi. Sillä aamulla meni testi ihan vituiksi. Aamunen testi meni ihan vituun. Joo, kyllä se näyttää toimivan. Tossa oli tommoista jääkönttää, niin ei sitä jaksanut. Eihän sitä jaksanut vetää. Mut eipä siinä. Joo. Nythän se voisi nostaa taas ylös, ettei se jäädy tohon maahan kiinni. Et joo. Pitää ottaa, kun joskus tulee lisää lunta. Tos nyt vähän tonne vedin pikkukasaan, tos näköjään tuli pikkukasa tohon noin, mut ihan hyvin toimii. Et joo, mä nostan ton ylös vaikka. Joo, no niin. Eiköhän sillä pärjää. Kai sillä pärjää, kun vanhallakin pärjäs. Aina ovat toi pihati ja sitä en oo kyllä ite nyt vedellyt enää. Traktori sen on vetänyt tosta, niin maksaa mitä maksaa. Se on ollut ihan hyvä, mukava. Joku muu sen vetää. Ei ite tarvii ottaa. Yksi kerta vähän meinas jumiin jäädä silloin yhdessä videossa, mutta näinkin pitäisi varmaan tää pikkusen maaliin heittää näihin saumoihin. Pikkasen ehkä maaliin heittää, mutta joo. Semmonen. Eiköhän se video ollut tässä. Meitsi on Jarkko ja se on moro. Nähdään seuraava kerran.